Ciao, meikäläinen olet ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa me pelaillaan vähän Hunger Gamesia täällä Mindplexin servereillä. Ja tosissaan kuten näette, mä en vieläkään hankkinut mitään uutta konetta. Eikö mä kiinnosta, jos ihmiset on silleen paska FPS, ei kiinnosta katsoa yms shittiä. Koska mä teen nytten videota, koska musta tuntuu siltä. Ja mä jaksan. Ja en mä tiedä. Tosissaan, nyt on vähän aikaa ollut vähän pidempää taukoa. Muutama kuukausi on tosiaan ollut videota tekemättä nytte, ja syynähän on ainoastaan se, että on ollut tosiaan vähän kiireinen. Elikkä se, mikä musta on tehnyt vähän kiireisen tässä viimeisen parin kuukauden aikana, on se, että mä oon aloittanut nyt ammattikoulun. Ja sitten se nyt menee siinä ihan perus, niin kuin se on peruskoulua, että se ei niin kuin ole mitenkään erityishektistä kummiskaan. Mutta sen ohella mä oon kumminkin ruvennut käymään töissä. Että se nyt on vähän sillä, että se vähän niinku vie mun aikaa. Et mä oon 12 tuntia päivästä pois kotoa ja sit mä varmaan suoraan yleensä menen nukkumaankin. Että ei sitä kauheemmin jaksa sen enempää mitään säätää mitään Minecraftia. Tai ylipäätään mitään muitakaan pelejä. Ei oo tullut pelailtua vähän aikaa sille kunnolla. Mitä mä nyt oon tässä kumminkin pelaillut vähän, niin on mä oon ostanut nyt pleikkarin. Pleikkarin nelosen. Tuli tuossa ostettu ehkä vajaa kuukausi sitten. Ja sillä nyt on tullut pelattua sitten vähän Fortnitea ja mitä liian muuta kaikkea hauskaa. Ja se nyt sitten on vienyt ne viimeisetkin vapaa-ajan rippeet, mitä mulla on jäänyt. Ja mä ajattelin, että nyt kun on vähän niinku ollut kipeänä tässä. Elikkä olin tuossa koulussa ja olin tekemässä ihan niinku täysillä hommia ja kaikki sujuu ihan ok siinä ja sitten kun piti jotain nostaa vähän painavempaa, niin just ennen sitä niin tuli semmonen ihan tosi niinku heikko olo. Silleen niinku ei jaksanut, hyvä kun jakso käsiä liikuttaa eteenpäin. Ja tuli vähän semmonen, että no milläs perkele minä tän nostan tästä, että niinku ei niinku mitään voimaa enää missään. Selkää rupee sattuu. Elikkä siinä vaiheessa kun mun selkää rupee sattuu niinku silleen niinku painavasti, silleen että joku tuntuisi et painas siihen, niin silloin tietää, että on niinku kuumetta tulossa. Se on niinku ei hyvä. Ja menin kotiin 38.0. Ajattelin, että nyt otetaan kuumelääkä ja mennään nukkuttaa pois. Että huomenna niinku jatkuu ja soitin sitten, että on koulusta niinku varmaan huomiseen ehkä pois. En tiedä. Se ei nyt ei ole varmaan. Mutta tosissaan töihin laitoin viestiä, että en ole kyllä nyt tulossa, että en tuu sinne muita tartuttamaan. Ja oli sitten, että ok, no älä tule. Että ihan hyvä, että tuut tartuttaa muita. Ja sitten tuli siinä samalla. Nyt mä varmaan kuolen tälle tyypille, mä menen pois. Ja sitten tuli siinä samalla, kun nukuin, niin heräiltyä pari kertaa. Ja sitten kävin niinku alakerrassa. Mä asun siis tosissaan kaksikerroksisessa talossa, niin kävin alakerrassa chiikailee vähän, että millaisessa tilassa toi kuume on. Ja se nyt oli sitten vähän noussut sinne 3.9. Ja sitten oltiin vähän silleen, että en ehkä huomenna meekään kouluun. Laitoin töihin tosiaan viestiä ja kouluun viestiä. Ja en ole niinku tulossa nyt pariin päivään, että pitäisi niinku saada vähän levättyä. Ja oli sitten silleen, että ok. Sitten ihana kierre jatkuu. Kuume vähän laski. Se oli siinä 37 paikkeilla lämpö. Vittu tää jätkä häkkää. Lämpö oli sille 37 paikkeilla, et se ei niinku ollut enää mitään erityisen korkeata kuumetta, että mun peruslämpö on se 36.5-37, niin ei oikein ollut mitään hätää sen suhteen. Sitten rupesin miettimään, kun on niinku kurkkuu kirpassu vähän pidemmän aikaa, että niinku kattoo sinne kurkku, että niinku kuinka turvoksissa siellä kaikki on ja kattoo vähän aikaa, niin
ei nyt mennään kyllä lääkäriin, että niinku ei näytä ihan kunnossa oleva. Sitten lääkärissä todettiin, kun oli perjantai tietenkin, niin tuota sanottiin, että niinku nää nielunviljelytulokset tulee sitten maanantaina. Pyydettiin, että ottaa kumminkin tuota tulehdusarvot esille, niin oli sitten silleen, että no otetaan sitten ja tuota katsotaan mitä niissä näkyy, että tuskinpa niinku se muuttaa mitään. Tulehdusarvot 108. Joo, sä et kyllä meekään nyt kotiin, että tuota katsotaan, pyydetään toi lääkäri tähän paikalle ja tuota pyydetään sitä kirjaa sulle resepti, että saat tuota lääkkeen tuota siitä mahdollisimman aikaisin. Ja niinhän me tehtiin ja lopputulos on se, että mä oon nyt eilisen aamun, eilisen illan ja tän aamun ottanut lääkkeitä ja mun kurkku on tosi hyvässä kunnossa, että niinku se auttoi tosi paljon. Tosi paljon ja tuota... Joo, semmonen oli mun storytime kuule minun kipuilijaista muutamasta päivästä ja voin sanoa, että oli vähän heikko olo kyllä. Tuota. Nyt ei ollut kyllä kovin hyvä peli, koska tuli häkkeri, mutta tuota, tää oli tämmönen pieni comeback-video, että tuota, mä toivotan teille tuota nyt oikein makoisaa päivän jatkoa ja nähdään seuraavassa videossa, mikä mahdollisesti tulee jo huomenna. Se tulee olla sitten Skyversia, joten se olisi seuraava video, ciao!